Kiitos arvon puheenjohtaja. Arvon valtuutetut. Mietin paljon, miten tähän aloitteeseen tulisi suhtautua. Olenhan setä kulinaristikerho Eläinten hautausmaan perustajajäsen. Toisaalta olen elänyt valtaosani elämästä siten, että kotona on syöty pääasiassa kasvisruokaa. Tänäänkin minulla on kasvispäivä, ihan vapaaehtoinen. Kannatan kasvisruokailun lisäämistä ja erilaisten ruokavalioiden huomioimista. Kannattamani moniarvoiseen ja liberaaliin yhteiskuntaan kuuluvat vaihtoehdot, mahdollisuudet ja kasvatus. Helsinkiläinen kouluruokailu on näiden arvojen edelläkävijä. Meillä on lapsille tarjolla aina kasvisvaihtoehto liharuoan ohella. Se on mahtavaa, se on edistyksellistä. Mutta meillä on näköjään täällä myös taantumuksellisia voimia, jotka haluavat nitistää tämän moniarvoisuuden. Ilmastonmuutos on vakavasti otettava asia ja totta. Paras ja kestävin tapa edistää ilmastoystävällistä kasvisruokaa on tehdä kasvisvaihtoehdoista maittavia. Kannatan siis kasvisruokailua, mutta vastustan nykyisten vaihtoehtojen karsimista. Aloitteen logiikan mukaan pitäisi karsia vaihtoehtoja ja pakottaa kaikkia valitsemaan vain toinen näistä kasvisruoka viikoittain. Se sotii minun moniarvoisuuttani vastaan. Jos tätä taas perustelee koulutuksellisilla perusteilla, että on hyvä totuttaa kaikki oppilaat kasvisruokaan, niin voin sitä tavallaan ymmärtää, mutta silloin logiikan tulisi pitää loppuun saakka. Aloitteen tulisi sisällyttää myös viikoittainen päivä, jolloin kaikille on tarjolla ainoastaan liharuokaa ja kaikki myös sitä oppisivat syömään. Tätä aloite ei siis sisällä. Siksi vaikka kannatan kasvisruokaa, niin kannatan myös moniarvoisuutta, enkä siten voi tätä aloitetta kannattaa. Ilmoitan myös tässä yhteydessä, että jos valtuusto tämän aloitteen hyväksyy, tulen tekemään aloitteen myös liharuokapäivästä, jotta kaupunki olisi edes johdonmukainen.